Joo, mä käytin sitten patukan konepelistä, niin se palaa. Heitson se vittu. Leikkaamassa siis. Niin tuossa äätö vähän modification, niin sitä piti tuohon lattian käypäiseksi. Ja näin päin pois ja niin. Siellä se nyt on. Ei tarvii paljon tehdä, niin se istuu sinne. Tosissaan sitä koronatakin pitäisi. Varmaan menee kevään puolelle, katoppa sellainen, että kun on tuolla hangessa ja eihän saatana tämäkö nyt tällä tallissa niin ei maha mitään. Ulkona raskin ruveta laittaa, niin siitä meni se putkista tosissaan ja tuli sinne ojan ryykättyy kesällä sekä käyttiin vähän poppoilua jelemassa. Se ei mitenkään hyvin käynyt sitten. Saatana. Joo. Tosissaan. Tässä kun ei ollut... Periaatteessa tänään hitsa. Niin, hitsovua. Riippuu miten myöhään. Niin. Häntä on vielä kyllä paljon. Paljon. No en mä tiedä. Tässä kun ei ole tätä pyyhkien sulkaa apparin puolella, niin sitten mä ajattelin vittu... Ei se mitään, niin käy vähän ehtimässä. Kun meillä oli katsottu tuolla se toinenkin Fintatsunin koppa. Siinäkään ei ollut tätä apparin puolesta sulkkaa tai tätä pyyhkien vartta. Pyyhkien vartta tosissaan, niin mä et vittu. Jos se on toi jokkiskorolla ilman konetta ja laatikkoa, niin kaat siitä ja ottaa sen. Niin minä siitä kävin ottamassa tämän naplomassa irti. Tuohon kun tullaan se pultti ja tossa on se. Joo. Mä tuohon katon vittu koneella niin jyrnäsin vittu isämusta reijän. Mistä ilmineerisin asiasta isivapaalla, niin voi vittu, siitä olis kuule käynyt se kuskin puolellenkin vittu pyykkiä vipuu kuule tähän satana, niin ihan turha kävin Karolosta nussimassa tämän. Ohoi. Lämö osaat. Ihan turha jynsäsin siihen paralla se isomman reijän. On tämä ainakin pitempi kuin tuo, niin isommalta alalta pyyhkässä. Asioissa kun on aina kato näitä hyviä ja huonoja puolia. Raha olisi kovasti pihalle parkastia. Just.